Moro! Uusi päivä, uudet kujeet ja tänään tehdään kiuas pihasaunaan. Tosissaankin niin tässä kiuashommassa oli pieniä haasteita ja sitten toinen homma, niin semmonen kiuassettisysteemi, mitä mä olisin oikeastaan halunnut, niin piipuineen kaikkineen tulisi maksaa 2 000 ja tavallaan ihan perus halvimmat setitkin, niin 1 000. No siinä meillä olisi legendaarinen kiuas. Paska hae kaasupullo! Ei perseen suti! Persetin sauna! Testataan. Oi että, hyvä löy. Ja sit on vähän rakennusmateriaalia, käsityökaluja, valliuksen mikkiä, sauna. Ja Mauno, joka osaa käsillään tehdä muutakin kuin kirjoittaa törkeyksiä sosiaalisen mediaan. Legendaarinen hetki. Siitä lähti kuoret. Wow. Se on komea. No niin, nokkelimmat saat toki jo arvata, elikkä tähän tulee verkko 3 eri kylelle. Ja sitten se tykitetään täyteen kiviä. Ja minulle jäi hitsausmaski hallille, Irkku tuo sen myöhemmin, mutta käytetään vaihtoehtoista tupla silmän suojausjärjestelmää. 10 senttimetriä siinä. Oho. Vaihtoehtoinen tuplasilmäsuojausjärjestelmä ihan paska, eli käytetään vanhanaikaista tekniikkaa. Ajatelkaapa, että me edelleen käytetään samoja silmänsuojausjärjestelmiä kuin esi-isämme, eli luomet. Ei vaskaan ihan tosi. En halua näyttää huonoa esimerkkiä. Mulla on mennyt joskus rällykän kipinä silmään sun muuta, niin kannattaa käyttää näitä suojavarusteita. No niin, nyt kiuas on saatu piikkisikavaiheeseen. Sitten ei muuta kuin lähdemme sommittelemaan verkkoja. Rosalian kivi ja kuljetus OYAB. Ja sitten koronamaskeille niin uutta hyötykäyttöä, niin joutuu vaan laittaa 2 sormea nippuun, mutta ei se haittaa. Kätevä jätkä pärjää näinkin. Tuokko sinäkin kiviä tänne kiukhaaseen? Joo! Siitä se pikkuhiljaa hahmottuu. Tekasin siihen tämmösen M-kirjaimen. Se on tuotemerkki Mauno. Maunomerkkinen kiuas, ainut maapallolla. Ja sitten Mauno kiukaassa täytyy olla lasi. Elikkä pikkusen semmoista reikäjumppaa ja siihen holeet suikkelia ja siirretään tätä. Tässä tehdään muutoksia niin sanotusti. Näette kohta valmiin tuotteen.
Okei. No niin. Tämä on tosi hyvä. Tulitko isokin kanssa tekemään remonttia? Mikäs on sinun työ? No ettei ketään satu, kun ne tulee. Keksitkö ihan itse tuon työn? No ettei ketään satu, niin mä teen näin. Joo, siihen tulee lauteet sitten vielä. Se on vasta tää runko. Sä voit tehdä ihan hyvin sitä. Joo, kyllä tää on hauskempaa, kun hakata. Ai mitä? Tää on hauskempaa, kun hakata jotain puuta ja pestä pesukone ja laittaa pyykit ja... Joo. Kyllähän se isukin kanssa kannattaa olla vaan täällä hommissa. Eikö niin? Ettei mun tarvitse kerätä kiviä. Ja iskä muutenkin hivempi. Pojat on siellä kivihakuretkellä. Päijänin pojat. Joo, kyllä se siltä alkaa näyttää, että aika makosa peli tulee siitä. Näitä ajan nyt jatkaa tuosta savupiippujuttuja, vesipatahommoa. Elikkä vesipadaksi tulloo jotenkin tämä. Joo. Tuleeko Ei se on vaan semmonen pikkustoppari. Tuleeko hieno? Kyllä se on vaan niin, että putkarit on viisaita miehiä. Siitä niin 125-200 IV suppari ja 200 kanavaa vähän palovillaa sinne ja toinen suppari päälle ja semmottis. Ai perkeinen, että on sitten vimpasen päälle Maunos Billetti Kiuas ja
miten se haluaa laskea, niin 1000-2000 euroa tuli säästöä, että tarvikkeet maksoi 120, aika paljon oli itellä tarviketta, mutta pöllihuvista kävi hakkeen nää ritilät, sitten nämä tangot, lasilunkka, mitähän muuta mä ostin, tiiäksä? Kiuashan mulla oli valmiiksi ja sitten on tuo ja tämä on vanhasta kiukaasta säästetty juurikin tämmöistä projektia varten. Ja kohta meikä laittaa kiuasmakkaralta ja semmonen, että jos tonnin sijastää, tai vaikka ajatellaan, että säästäisi 2 000, niin paljonko pitää bruttona tienata, että suopi se kätteeni. Ihan hyvä oli 5 tunnin homma on tämä. Ja on hieno. Viimeisen päälle. Oh. Täällä onnellinen Mauno. Mut entä sun mielipide? On hyvä. Montako kautta 5? No ainakin 2/5. No ei vaan. Jätäkö mutterilla päässä? Onhan tää... On se oikeesti hyvä. Siis ei näin hienoa olisi saanut kaupasta. Ei tietenkään. Tää on kun tehty tähän, kun tämähän on tehty tähän. Mm. Joo, sitten paloturvallisuusjuttuja, niin tonnehan minun pitää laittaa palamaton levy taakse ja tähän voisi laittaa pellin kiukaan eteen. Ja sitten lämpötila-asioita. No lasi on pari sattaa. Osittain se kyllä vettää lasi läpi tuonne puihin. Piippu. 180. Tuota 55 astetta. Tuosta alempaahan se on lämpimämpi. Tuota täytyy vähän seurailla, mutta se on kyllä... Tein oikeastaan jykevämmän tuosta omasta mielestä, kuin mitä nuo kaupan läpivientihommat. Jep. Osaanko me pojat kohta löylyt? Siinä olisi väliaikaislauteheet. Onko komia kiuas? Perkeinen, että on komia. No niin, ensimmäinen testi. Ihan aika pehmeä löyly tulee. Vähän ehkä olisi saanut kauemman aikaa olla päällä vielä. Niin paljon kiviä tuossa. Vähän maapallohajuinen löyly on, kun ne on suoraan tuolta maasta otettu, mutta... Kiitos kun katsoit videon, palataan seuraavassa. Se on moro!